Tervetuloa jälleen seuraamme. Palataanpa takaisin torstai-iltaan ja katsotaan, kuka saapuu seuraavaksi pääkallopaikalle. Big Houseen. Mä oon Mäkelän Väinö ja mä tuun Jyväskylästä, just täytin 22 vuotta ja tällä hetkellä on frisbeegolf-ammattilainen, oikeastaan frisbeegolfia vaan harrastan joka päivä ja sit tulee kaikkea oheisjuttua harjoiteltua, tulee puntilla käytyä, tulee lenkkeiltyä ja muutenkin oikeastaan vaan elämä pitkälti pyörii kyllä frisbeegolfin ympärillä siinä vaan, että pystyy olemaan mahdollisimman hyvä frisbeegolfissa, mutta sitten mut löytyi tyttöystävä Jyväskylästä, sen kanssa vietän tosi paljon aikaa ja sitten mitä kaikkea muuta tulee duunautua hänen kanssaan, niin siinä oikeastaan arki pyöriikin sitten. Mä herään aamulla, pistän mokkamasterin päälle ja pistän kahvi tiputtamaan. Ehkä saata hetken aikaa selata puhelinta, pistän kahvin naamarin, vedän myöskin sitten kananmunat ja leivät, myöskin nassuja ja sitten lähden oikeastaan päivän ensimmäiselle treenille ja kun sen saanut pakettiin, niin sen jälkeen yleensä lähdetään tyttöysten kanssa syömään johonkin näihin opiskelijarafloihin ja sen jälkeen sitten mä menen hetkessä aikaa vaan chilla kotiin, ihan vaan leputtaa itteni, että sitten on sitten valmis itteni tuohon niin päivän toiseen treeniin, koska mä yleensä treenaan 2 kertaa päivään. Ja sitten päivän toinen treeni, sit jos vaikka mä oon tehnyt aamulla light-treenin, niin sitten mä teen oheistreeni, eikä joko voimatreeni tai sitten aerobinen. Ja sitten kun se on saatu pakettiin, niin sitten vaan illalla sitten kehohuollot ja muutenkin vaan rauhoittuminen sitten siihen iltaan ja sitten yöunille, että sitten pystyy sitten treenaamaan hyvällä sykkeellä seuraavana päivänä. Tällä hetkellä tulee harjoiteltua 6 kertaa viikkoon, eli siinä 6 kertaa lajitreenejä viikkoon ja sitten 6 kertaa oheistreenejä. Eli oikeastaan lajitreenit menee siten, että mä käyn heittää kierroksia. Sitten tulee kenttäreenit, eli tulee, jos mä haluan jotain tiettyä spesifiä heittoa haluan treenata. Totta kai sitten vielä kaikki puttireenit sitten heittoreenien päälle, eli mitä mä uskaltaisin sanoa, jotain 6-10 kertaa tulee niinku tämmöisiä heittotreenejä viikkoon. Sitten oheistreenit on punttisalilla, eli voimatreenejä. Keskitytään alakroppa, keskivartalo ja sitten yläkroppa ihan sitten eri treeneissä. Sitten aerobiset treenit, eli lenkkeilyt siihen päälle, niin kyllähän sitä muutama treeni viikkoon tulee. Menneisyydessä on tullut oikeastaan kaikennäköistä urheilua harrastettua. Mä oon niinku salibändyä pelannut tosi paljon, sit mä oon jääkiekkoa pelannut. Mä oon harrastunut judoa 7 vuotta. Mä laitan, että kyllä kaikki niinku tavallaan mahdollisimman jossain monipuolista harrastaa kaikki urheilulajia. Mä väitän, että se auttaa frisbeegolfia tosi paljon, että kunhan ei lähde niinku liian nuorena niinku tavallaan keskittymään johonkin tiettyyn lajiin vaan, niin se on tavallaan se juttu, että kunhan on tarpeeksi monipuolinen näin. Mutta ehkä sitten itsellä myöskin, kun mä oon soittanut klarinettia, eli puupuhallinta about niinku 8-10 vuotta, niin mä väitän, että siitä on tullut semmoista niinku jollain tapaa semmoista rytmitajua, mikä sitä auttaa myöskin frisbeegolfiin tavallaan keskittymiseen ja kaiken muun kannalta. Että kyllä mä sanoisin, että mulla on hyvin paletti kasassa niin frisbeegolfia ajatellen. Anikaste frisbeegolf-rata, se on kyllä tosi paljon avointa, pääsee tosi paljon heittää pitkälle siellä ja mutta myöskin löytyy semmoista aika tarkkaa heittoa. Niin kyllä mä sanoisin, että se sopii mulle ihan hyvin, ei ehkä ihan optimaalinen meikäläisen pelille, mutta kyllä mä nyt olin siellä Pro Tourilla, mä olin 5. ja sinne jäi kyllä aika paljon heittoja roikkumaan, semmosia, mikä oli ihan vaan normiheitto tuli epäonnistuttu, niin kyllä mä väitän, että mulla on ihan tosi hyvä saama kyllä voittaa koko leadcardi. Kyllä on tullut katsottua lävitse, että minkälaisia väyliä siellä nyt tulee olemaan ja haastava rata on nyt kyseessä, se pitää kyllä sanoa heti alkuun, että ei ole mitään automaattibirdejä enää kyllä jäljellä siellä, että saa kyllä tosi hyvin onnistua jokaisen birdin ja muutenkin hyvin heittämiseen, mutta ei mitään, tässä on kova painettu duuni tätä kisaa varten, niin mä oon valmis näihin haasteisiin. Mä koen, että mä saan tästä vaan lisää boostia siten, että mä pystyn aina keskittymään yhteen väylään tavallaan just siihen yhteen hetkeen, että tavallaan mä pystyn kilpailemaan sitä toista pelaajaa vastaan, ja mä oon kokenut, että mä oon siinä ollut tosi vahva niin kuin tänään ja viime kausina, että sit kun päästään siihen tavallaan finaalikierroksen viimeisille väylille, niin missä pääsee pääpelillä oikeasti sitten hyvin mukaan, niin mä koen olevan aika tosi vahvoilla siinä kohtaa. Kyllä se oikeastaan ihan sama millä radalla mä menen, niin se on 400 Glopea 3 Archer mun nimikokiekko. Se on kyllä oikeastaan ihan mikä tahansa rata, niin se on oikeastaan aina se mun luottokiekko siellä. Mut sitten myöskin kun Anikaista tarvii tosi paljon distance driveria, niin se tulee olemaan kyllä 400 GD1. Niin varmaan siinä on se pari valjakko, millä sitten tehdään hyvää tulosta.
Mä sain aika hyvin kyllä pidettyä sitä hyvä peliviret yllä. Ehkä SMS oli semmonen, ei ihan sinne saanut varauduttu itseensä, että siellä tuli 3. sija, mutta sen jälkeen mä oon kyllä tehnyt kyllä tosi paljon töitä sen eteen, että niin on pystynyt pitämään sitä hyvää peliviret yllä. Ja kyllä mä koen, että mulla on aika hyvät, niin kuin, tai hyvät tatsi tällä hetkellä päällä, että hyvät peli tuntuu tällä hetkellä. Ja oliks tää tässä? Mä voisin lähteä kyllä reenaamaan tässä kohtaa. Eli Anttilan Niklas, pelannut lajia noin 5 vuotta, vähän vajaa, ja tulen Kuopiosta päin eli Keski-Suomesta ja ennen on pelannut jalkapalloa, jääkiekkoa ja salibändiä, että aika paljon urheilu koko ikäni. Mä herään siinä aamulla, syön hyvin ja käyn reenailemassa, en tee niinku semmoista, mikä ei tunnu hyvältä, että jos tekee mieli reenailla, mä lähden silloin reenaamaan ja teen sitä, mikä tuntuu aina niinku siinä tilanteessa hyvältä. No, mä tykkään aika paljon niinku itekseen reenailla. Kaiken näköistä puttia pihassa tulee aika paljon tehtyä ihan kenttäreeniä ja silloin tällainen kavereiden kanssa kiessiäkin, että se riippuu aika paljon, että mikä on fiilis aina. Talvisin noin 5-6 kertaa ja sitten kesäaikaan niin vähän vähemmän, että aina kun on tavallaan kotona, niin silloin tulee reenattua, että muuten sitten kisoissa niin se on semmoista NS-kisailua ja sitten reenaa, ei ole niinku semmoista, miten se nyt sanoisi, niinku lajireeniä, että se on vähän niinku ylläpitämistä kesällä. No onhan se tietty semmoinen urheilullisuus, niin sehän tässä auttaa, mutta en mä koe, että sitä mitään niinku semmoista tiettyä asiaa, mikä tässä auttaa. Että ehkä joku tämmöinen nopeus ja tämmöinen, että siitä voi jotain hyötyä olla, mutta ei mitään isompaa. Kiva rata, siellä on paljon erilaisia heittoja, tulee avointa ja mehtäheittoa, että mä tykkään kyllä paljon radasta, että eikä mullekaan mikään huono rata, että siellä pystyy kyllä pärjäämään ihan hyvin. No joo, siellä on semmosia NS mun mitalle hyviä heittoja, että ei tarvitse kuin pitkälle heittää, ainakaan mitä mä oon siellä käynyt pelaamassa, että sopii kyllä mulle erittäin hyvin. Siellä on Dick vienyt vähän ainakin koreja pidemmälle, että en tiedä onko se mulle kovin hyvä asia, mutta sen näkee sitten, että miten lähtee. No mä en oo räikäväliä kovin paljon pelannut, että se on mullekin vähän tavallaan jollain tavalla uutta. Lähdetään pelaamaan omaa parasta ja katsotaan mihin se riittää. Oikein tavallaan auta miettiä liikaa, että jos on hyvin mennyt, niin antaa mennä vaan eikä mieti liikaa, että mitä muuta ajattelee, mitä tulee niin tapahtumaan. Että pitää vaan pään siinä omassa pelissä ja lähtee pelaamaan mitä niin osaa pelata. Pieni mies voittaa. Pelaajat majoittuivat koko viikonlopun Big House-kartanossa. Käydäänpä seuraavaksi katsomassa, miltä siellä näyttää. No niin, tervetuloa. Tässä taustalla näkyy kuuluisa Big House, missä meillä nämä meidän lead guardin pelaajat majoittuu. Lähdetään katsoa, mitä se pitää sisällä. Tämä tässä tunnetaan toisella nimellä pelaajien majoituskäytävä. Huoneita on molemmin puolin käytävää. Jokaisessa huoneessa majoittuu 2 pelaajaa. Esimerkiksi tässä heti vasemmalla Väinö Mäkelä, Samuel Hänninen. Äärettömän kova kaksikko, äärettömän kova. Sanotaan näin, että muiden pelaajien kannattaa olla hereillä näiden kanssa. Saattavat iskeä minä hetkenä hyvänsä. Sitten kun tuva. Tässä seuraavassa majoittuu porukalla vanhi sekä nuori pelaaja. Täällä onkin hyvä pöhinä päällä. Mitä lemmustikan poimijoita? Ei siitä sen. Tässä sitten majoittuu nämä meidän mestarit suoraan Kuopiosta. Niklas Anttila, Rättyön Niko. Myös Rättyön äärettömän kovat kädit. Allekirjoittanut mukaan lukien majoittua tässä huoneessa. Ja sit kun mennään käytävää eteenpäin, kannattaa varoa tuota pientä koria. Se on siihen laitettu ihan esteeksi sen takia, että ei tää kävely liian helppoa näin leveillä käytävillä voi olla. Ja sit tässä seuraavaksi majoittuu Paju sekä Pajun kädi. Ja sitten täällä näin viimeisimpinä, mutta ei vähäisimpänä, straight from Estonia,
Albert Tam. Kyllä. Näillä käytöillä käydään todennäköisesti hyvinkin diippejä keskusteluita. Ei mitään. Lähdetään seuraamaan. Jos sä voit olla jotain, aina oma itse, koska sä voit olla Batman. Ollaan saavuttu niin sanottu mediahuoneeseen. Täältähän tiukat haastattelut. Annetaan pelaajille niin sanottua vähän painetta. Ja odotetaan, että he vastaavat asianmukaisesti. Ollaan saavuttu yleisiin oleskelutiloihin. Tässä on mahdollisuutta istuskella, rupatella, vaikka koko ilta. Tämän pitkän pöydän ääressä nämä meidän Euroopan parhaimmistoon kuuluvat frisbee-golfajat keskustelevat niin aiheesta kuin aiheen vierestä, ja te pääsette sitä seuraamaan. Kyllä tuollaisissa puitteissa kelpaa frisbee-golfaajan majoittua. Seuraavaksi käydään läpi, minkälainen peli- ja turnausmuoto itse pääkilpailussa on. Lead Cardissa pelimuotona on reikäpeli. Reikäpeli poikkeaa normaalista frisbee-golfista pistelaskunsa vuoksi, joka sitten aiheuttaa vähän erilaisia tilanteita myös tässä pelissä. Eli reikäpelissä pelataan ihan normaalisti muuten, mutta lasketaan pisteitä eikä heittoja. Reikäpelissä lasketaan heitot vaan väylä kerrallaan ja se pelaajista, kumpi pelaa väylän vähemmillä heitoilla, saa 1 pisteen. Eli ei ole mitään merkitystä, meneekö väylätulos vaikka 2-3 tai vaikka 3-8, sillä eroa ei siis lasketa, vaan siitä saa toinen ainoastaan 1 pisteen. Mikäli väylä menee tasan, niin pisteitä ei jaeta siltä väylältä. Ja loppujen lopuksi kierroksen jälkeen se, kummalla on enemmän pisteitä, voittaa pelin. Kierros voi loppua aikaisemmin, jos ero on jo niin suuri, ettei sitä enää pysty kuromaan kiinni, tai se voi kestää pidempään, jos peli on tasan, kun 18 väylää on pelattu. Tämmöinen pistelaskusysteemi aiheuttaa sen, että me tullaan näkemään hyvinkin mielenkiintoisia tilanteita. Esimerkkinä voi tulla tilanne, missä avausheitot on siten, että toisella on vaikka 40 metrin päässä korista ja toinen on ihan korin alla, niin silloin tämä kauempana oleva on käytännössä pakko yrittää koriin sisään sieltä, eikä vaan pelata alle, koska tietää, että toinen voi nostaa sen kakkosheiton sisään. Eli tämä luo sitten taas ihan erilaisia tilanteita tässä itse pelissä. Ja tämmöisiä tullaan näkemään tämän Lead Cardin aikana ja paljon. Lead Cardin turnauksen pelimuoto on perinteinen pudotuspelikaavio. 8 pelaajaa jaetaan 4 pariin ja aina parin voittaja pääsee jatkoon seuraavalle kierrokselle. Semifinaalissa on 4 pelaajaa ja taas parien voittajat pääsevät jatkoon finaaliin ja finaalissa ratkaistaan Lead Cardin mestaruus. Osana monipuolista frisbeegolfin fysiikkaharjoittelua käytän apunani fysiikin tietotaitoa. Joten jos sä haluat treenata niin kuin ammattilainen, tsekkaa verkkokurssit osoitteesta powergrip.fi. Let's go! ...42V, Hirsimäen Janne, Vihdis nykyään Järvenpäästä kotosi, pelannut elämäni pesäpalloa ja potkinut taekwondoa ja suunnistanut ja 32-vuotiaana eksyin sitten frisbeegolfiin, joka vei aika lailla mukanaan. Joo, varmaan heittokäden suhteen on ollut hyötyä. Mä en oo ikinä vielä ollut mitään ongelmia heittokäden kanssa, että palloa tullut ja muuta heiteltyä pienenä niin paljon, mä luulen, että se on kyllä auttanut asiaa. Heittoliike on vähän erilainen, että
kämmenheitto esimerkiksi, niin varmasti on ollut hyötyä, mutta ei ihan suoranaisesti, mutta kyllä varmaan niin fysiikkapuolelta on, että kroppa tottunut tekemään semmoista liikettä. Ensimmäiset 6 vuotta mä heittelin pelkästään kiekkoa ja sitten mä totesin, että selkä menee rikki liian usein, että mun täytyy hommata apua siihen ja sitten mä hommasin erinäköisiä fysiikkavalmentajia. Lajia tuli alussa treenattua ihan hirveä määrä, että ensimmäiset 2 vuotta musta tuntui, että mä asuin Kaatiksen kentällä. Mä heitin 3 kertaa päivässä. Aamulla, töistä tullessa ja illalla kävin vielä siellä heittämässä. Ja nykyään sitten ehkä kropan sallimisrajoissa, että sen mitä pystyy treenaamaan, niin sen mä treenaan kyllä. Mulla on tavoitteena edelleenkin pärjätä vielä noissa isoissa kisoissa. Mä luulen, että mä oon päässyt semmoiseen onnelliseen asemaan lajin aallonharjalla, että kun laji lähti nousuun, niin mä huomasin itse silloin, että tässä lajissa pystyy olemaan paljon paremmin, kun mä kattelin omia ja muiden heittoja. Ja sit mä rupesin siinä kohtaa hommia, totesin, että mä haluan näyttää, että pystyy, jos tähän antaa enemmän aikaa tähän lajiin, niin tässä pystyy olemaan ihan älyttömän paljon parempia. Ja en mä tiedä, kai mua motivoi se, kun kaikki luulee, että no ei se enää pärjää ensi kaudella, niin mua niin oikeasti motivoi se vielä enemmän. Että niinkö luulet? Kalenteri kun katsoo, meillä on vaimon työt, mun työt, molempien harrastukset, 3 lasta ja 7 tai 8 koiraa, niin aamulenkki, kylmä kylpy uima-altaas 10-asteinen tällä hetkellä, koirat ulos, koirat sisään, kahvit rouvalle, aamupalat töihin, jotain treeniä välissä ja sitten jossain välissä mennään nukkuun. Ja sitten totta kai pelataan CS ja pukkia aina iltaisin. Silloin kun ehtii. Me pelataan enemmän Faceittiä, mutta kai se DMG on tällä hetkellä LC on ollut korkeammalla. Me oltiin viime assuilla sitä vastassa ja kyllä turpaan tuli aika pahasti, mutta Wingmanissa mä oon kuitenkin globaali, niin siinä mä pärjään. Kyllä mä oon aika luottavainen, että se rata sopii meikälle. Siellä on paljon tiukkoja käppejä, mihin pitää osua ja valtaosaan kaikki on mua niin paljon nuorempia, niin ne rupeaa hosua kuitenkin. Niin kyllä mä luulen, että mä oon kyllä siellä vahvoilla. Pro Tourilla mä pärjäsin siellä aika hyvin. Mulla oli silloin vähän ongelmia tietyissä peliosa-alueissa, mutta musta tuntuu, että sen jälkeen mä oikeastaan selätin ne. Että mä oon kyllä tosi luottavainen. Ei ole vielä tässä vaiheessa keritty heittää sitä treenirundia. Meille kuitenkin kerrottiin ne muutokset tuossa aikaisemmin, niin meillä on pelikirja valmis mun kädin kanssa. Noi junnut ei ehkä tajuu sitä, mutta me ollaan valmiimpana. Ne luulee olevansakaan. Mun kädin on ei enempää eikä vähempää joukkue maailmanmestari Nissisen Teemo. Me ollaan näitä reikäpelejä pelattu, mitä joukkue MM:ssä pelattiin silloin. Vihdin kunta on lanseeras viime vuonna semmoinen kuin Menestyjien puisto. Ja siellä on istutettu mulle ja Teemulle nimikko Puu. Siitä maailmanmestaruus joukkue MM-kisasta. Kokemus auttaa ihan varmasti, ja varsinkin reikäpeliä. Mä en tiedä kuinka paljon noi on niinku keskenään pelailu reikäpelipojat. Ne pelaa kyllä rohkeasti. Et siinä voi olla kyllä mahdollisuus, että ne sitten pelaa liian rohkeastikin ja meikäläisellä aukeaa siinä paikka. Että heittopituudessa mä vähän jään, mutta se on kuitenkin suht lyhyt kisa. Älkää koskaan aliarvioiko ikämiestä. Me ollaan vaarallisia ja kokeneet siitä. Ohohoho, kovaa puhetta Jannelta. Katsotaan lunastaako joukon seniorin lupaukset. Kärkikortti onkin enää yhtä pelaajaa vajaa. Katsotaan kuka tulee seuraavaksi sisään. No siinä tultiin letkeällä rullauksella. Severi, 16-vuotias, ensi kuussa 17. Mä käyn lukioon ja mä oon nyt frisbeegolfia pelannut 5 vuotta ja harjoittelen jonkin verran kuntosalilla. Ja en mä oikein mitään kenttätreeniä tai puttaile, et pääosin meikä painaa vaan kiässeen menemään. Vähän vaihtelee vuodella, mutta ei nyt kyllä päivittäin kesälläkään, että 5 kertaa viikossa on mun mielestä aika sopiva. Tälleen syksyisin ja keväisin ainakin niin ihan koulun käynnistä. 5 päivää viikossa lukios ja sit sen jälkeen näyttää muuta. Aninkaista rata ainakin sopeutui aika hyvin mulle Pro Tourille. Siellä olin toinen hävity Sudarin jälkeen, et silloin meni ainakin hyvin, et eiköhän nytkin. Tänään on vissiin joku treenikierros, et mennään kattelemaan. Mä en oo ikin reikäpeliä pelannut, et siinä koetaan voittaa vaan väylää, et eikä se mitenkään tähän mun pelikirjaan vaikuta. Vauva voittoa!
Nyt myös tämä toinen 4 pelaajan ryhmä on tullut tutuksi. Käydäänpä katsomassa parhaita paloja heidänkin harjoituskierrokselta. Okei, onko tää rahaa? Joo. Mut siis on kuitenkin ok, että heitetään moniheittoisia, jos tarvitsee. Ihan perinteinen treeni. Varmuuden vuoksi. Se oli hyvä ääni. Tarkoitin se kiekkoa vai ähinää? Monika selvä. Janne oli keskellä väylää ja painaa Wow. todella hyvä heitto. Unbelievable. Keskellä väylää ehkä. Unbelievable. Janne on tässä pidennetylläkin ykkösväylällä jopa birdie-paikoilla vielä ehkä. Tämähän ei ole näille ammattimiehille väylä eikä mikään. Niin. Mihin ne heilit? Mun muuten jää kiekko ton. Ei niitä kiekkoja kannata unohdella. Ei jääkö. No hyvä. On tossa. Meikällä tosiaan tänään testissä tonne Prodikon koulureppu. Sieltä Nyt selostajat tulee menee pieni helppoihin. alamäki, niin Menee saa helppoihin. lisää mittaa siitä. Hei. Kiitos. 125. Joo, sen mä kuulin. Nyt jos liukastuu, niin joskus. Ei kun ne on vivat jalas, ei voi liukastua. Ei ollut liukastumista tällä kertaa havaittu. Väinö hakee sieltä aivan älytön heitto. Terve! Sinne putille ehkä jopa ringin tuntumaan. Hei. Kai joo, kumpu. En tiedä. Ei varmaan kellään mitään tietoa. 99. Tätä pelon tonne melkein, missä toi Kaapo. Ja sit sieltä just ennen noita oikealta puita. Ai niin jyrkällä vai? Me vedetään sitten, kokeillaan sitten. Tossa on varmaan ihan jättä. Joo. Kaapon päälle. Tulee yli siitä! Jannen kolmas heitto. No, ottaako Eaglen tähän vielä? Paina pönttöä. Oi. Hän on tullut pelaamaan. Tossa juuri ykkösen boys. tiillä puhuttiin, kuinka haastava väylä tämä on, mutta Janne saa näyttämään tämän aika helpolta. Miksi meillä on mitään Eagle Bountia, hei? Keksitään nyt. Toi muuten vähän slowpaa, että hyvä tuli kori eteen. Niinpä. Joo. Se olisi ollut kerrostelu jättä. Toi oli hyvä leveys. Vähän matalampi. Toimii. Mä haluaisin heittää mieluummin niinku Tuolla on se suoraan kamera, joka tosta. kuvaa sua koko ajan. Et se, et mieluummin vaikka vasta rinteeseen, eikä sillä, että se tulee ilmastolla. Tiedätkö vaikka tuo purrella siihen sillä, että se vaan niinku, just ton tyyppinen, että se putoo niinku tohon noin. Niin. Että on hyvä, niin haluais olla varma, että pääsee videoon. No niin. No niin. No niin. Nokittaako Severi jopa Väinöäkin? Ei sekään ole hirveän. Keskelle väylää. Lähellä pojat. Niklas Okei, nyt Santtila lähtee on hyvä pelikirjaa. Tää voi Grip olla lock. aika jyrkkä. Veikkaan. Ei tuota ongelmia tämä avaus näille kavereille. Griplokki. Grip lock. Uutuus. Oliks Janne pöydän ja loput varmaan? Kyllä. Skirt. Paha. Käyttää noin suoraan vähän. Ei ota Väinö putterit. Severi Taas lähtee pehmeän sieltä. näköinen. Laittaako pönttöä? Oi.
Siinä oli vähän haun poikasta. Meni ehkä 8 metriä pitkäksi vaan. Siinä on pieni paluuputti. Sitten tullaan kolmosväylällä. Radan ensimmäinen par 3. Aika pitkä. Itse asiassa tätäkin on viety kauemmas. Kauemmas ja vasemmalta. Mitä Janne tuumaa? Janne tuumaa koirat. Ei se tullutkaan. Ei ollut korotettu. Ei oo korotettu näköjään. Ei, 135. Etsi Hysselle vähän äärirajoilla, mutta pojat yllättyy. Mikä toi oli? Jannella lähtee vähän bounce. Onko taas kameramiestä? Se menee valitettavasti auttiin. Noin 30 metrin kohdalta. Kun aiot oikeesti heittää. Siirsin vain. Väinö lähtee hakee tämmöstä liitohysseä. Sekin tulee vähän liian aikaisemmin. Oi, juttaa reverse. Pompun ja jää korin alle. Aivan loistava heitto. Otti vähän omat heitot. Severi siivoo birdin pois. Siellä onkin Niklas ja Väinö on käytännössä nostolla. Hienosti aivan tehty. millissä. Ja näin. Sanotaan näin, että ei olisi kyllä mikään yllätys, jos tähän yksi holari nähtäisin tämän kisan aikana. En yllättyisi itsekään. Tuossa huomattiinkin, että Janne on panostanut tuohon kädiin. Ehkä maailman paras vasuriheittäjä Teemu Nissinen, jolla on mukana tämä monen 10 tonnin laaseri, jolla voi katsoa joka heiton. Millimetrin tarkkuudella. Anna vastustajille vaan väärin mittoja. Mitäköhän täällä on mittaa? Hei? Eikö tullut 130? Joo, 128 luki virallisissa kädipuppapereissä. 128 metrin ylämäkeä. Tuollaisen pienen rakoon, niin tää on kyllä haastava. Tätä voisi melkein sanoa jopa bonusbirdiksi ehkä, vaikka onkin kovia pelaajia. Vähän pomppuna. On se vähän pomppuna. Mä heitin tää rullaa kyllä tossa. Niin, isois. Niin. Niklas Santtila lähtee hakemaan tämmöstä rolleriheittoa. Oi. Vähän liian pystyssä. Liian vakaa kiekko tuli sieltä kommenttina. Severi hakee tästä ilmavaa heittoa. Ei tainnut puihin. Taitaa osua viimeisin puihin sekin. Ai. On tää tiukka väylä. Janne hakee Explorerilla todella keskellä väylä, mutta vähän matalaksi jää. Tuskin tässä paarilla ihan hirveästi häviää tällä väylällä. Onko sulla semmonen grip-lokkikin? Värväki. Näytä vähän. Täällä. Sit kato vähän. Oho, grip-lock. Siinä on kyllä Janne se noiden pohkeitten kanssa. Toisesta käänne epäselvä. Näytäs tänne kanssa vähän. Grip-lock. Aina milli. Janne pohkeidensa kanssa siihen poseraa. Kurittaa räppyä. Mä sulle millit näytän. Lokki ja venytellään se. Siinä on selvästi kehohuolta käynnissä. Ihan hauska kiekko joo. Ai, mitkä 4 ja lopussa? Vedätkö toi taas? Mä vedin suspekti tän viimein. Mitä Teemu tohon niinku keskipuuskalle tämmönen nysä? Mitä siellä matkaa? 90 metriä. 90. 2. 92. Joo. Okei. Eli 90 vuotta. Ei uppo päähän. 91 vuotiin päästä. Kaussa. Vai onks en Kyllähän on olema. Tämä oli hyvä heitto. Niin, toi on töykkäri. No se näytti huonolta. Et mä tiedä mitä teet. Aina suvalaan. Se on ihan mahdollista. 110 on. Täällä ollaan.
Toi on niinku hyvä. Onnistunut. Meni mannasta läpi. Niin. Severi Saviniemi vähän leveämmällä, mutta Pieni lanttukeisari. vähän pitkä ehkä. Herranen aika. Herranen aika, miten kova heitto. Todella voimakas. Janne Hirsmäki vähän matalammalla linjalla, mutta todella hyvän näköinen. Keskelle väylää. Se on aika lailla pelipaikoille. Otahan juomapullo mukaan. Ja pyyhe. Juomapullo ja pyyhe löydetty. Sillä pääsee eteenpäin. Nyt pelaajat pääsivät vähän karkaan meiltä. 7 avaus ei ole mikään erityinen perus liitävä hyssä vähän ylämäkeen tonne. Ehkä jatkoheitossa nähdään sit vähän erikoisempia heittoja, jolle ihan tossa sweet spotissa ole. Sinne pitäisi osua semmoseen käppiin. Kyllä, se on siellä korin lähellä, eikä olla käppi. Tiukahko. Tässä nyt nähdään, että Janne on yhden koronan tempassu ja huiviin ja vie tyhjän pullon tonne. Pirkun kunniaksi ilmeisesti 1 olunen maistunut. Onhan se kello jo 5 jossain. Mä oon ollut totutusti se, jolle maistu. Viimeis 2011. Terveisiä vaan rouvalle hääpäivänä. Täällä on yllättävän näitä maisemat. Sä voit kohta tässä kertoa, missä on Markuksen kirkko ja Tuomaksen kirkko ja Johanneksen kirkko. Ja Martin kirkko ja Mikaelin kirkko. Mikaelin kirkko, kun se oli se OG-kirkko. Joo, ja Martin kirkko on tossa, mutta se on vähän... Ei siellä oikein ole mitään. Mä oon enemmän se Mikaelin kirkon puolella. Se on mun mielestä hienomman näköinen. Se on kyllä. Siellä vois naimisiin mennä. Joo. Hyvä tämä ukko. Siinähän se painettiin. Hei Nikke, mikä kiekko? DD3. Joo, DD3 sanoo, että... Mä vedän tuossa oikein niin eka, mä testaan sit puhemista. Onko varissua tuolla? Tässä näkyy tuo korkea rakennus. Jaiks. En tuon lavauksella ei voi voittaa, koska et sinä pääse kuitenkaan mutkaan. Niin. Koska ei nääkään jätkät leivo sinne näköjään. Se on ihan hyvä. Sitten mä kokeilen kyllä. Mä vedän kunnon distansseja liin. Joo. Vähän niin kuin olisi kaatiksella. Nyt me ollaan Suomen Turussa. Niin, mutta vähän niin kuin olisi. Näkee melkein yhtä pitkälle. No niin, A2. Se on Mimmel. Ei olekaan, se on OB. Jos toi feidaa autti, niin mistä toi niinku jatkuu? Niin. Se on koko ajan ollut autis. Mut missä menee autti? Ei, mut missä menee autti? Kyllä se varmaan tuolla Kaapon kohdilla kävi aina kiinnostaa. Siis niinku siellä. Heidätkö vaan mä? Nyt mä haen semmoista aika isoa. Kunnon. Jukka semmoista. Kunnon lantutus. Just toi. No flippas kyllä joo. Vähän laseella yhdeltä ykkösen. No joo, tässä on, nyt on päästy seurailemaan nämä ensimmäiset väylät tätä porukan reenikiessiä. Jees, ei mitään. Jees. Mennään näillä. Jee. Pelaajat, paikat, majoitus ja pelimuodot ovat nyt tulleet tutuiksi, joten siirretään katse kohti seuraavaa jaksoa. Luvassa on esikisa, jossa pelaajat pelaavat oikeudesta valita omat vastustajansa itse pääkisaan. Tervetuloa mukaan seuraavaan jaksoon. Opettelin vielä tuosta Karibiania jossain kohtaa. Osaako mä enää? Pirates of the Caribbean. En mä enää muista, miten se menee. No,
You think it's a good thing? I don't know. Kind of weird. Kind of weird? Yeah, because we're discussing that it kind of makes sense like with the Piivi medium rareena, plussana vai kypsänä? Mä oon yleensä ottanut medium well. Se on niinku meikäläisen juttu. Onko se sama asia kuin medium plus? Se on vähän niinku semmonen kypsä, mut vähän niinku sisältä punainen. Kuten mediumille hyvin tyypillistä.